Täällä ollaan Lemmenjoen maisemissa. Ja tässä kävelen kohti Hämylää ja Kaareojaa. Siis on noin puolessa välissä tässä matkaa ja ajattelin, että tehtäisiin semmonen pikku video, että miten mitä kaikkea tapahtuu, kun tulee sinne tontille näin kesän ensimmäisenä päivänä, kun eihän siellä ole mikään niin oikein valmiina. No joo, tuonne päin pitäisi mennä noin mitähän mä valehtelisin, 4-5 kilometriä vielä. Tuolla näkyy Martiskon palo ja Karho Korhosen kirjasto. Tuossa vähän venekyyvin aikana nakkeli vettä ja siinä pikkusen kastui, mutta mä en välittänyt siitä, kun mä tiesin, että tässä kävellessä kuitenkin kastuu, kun tulee niin hiki. Niinhän se teki. Tänä iltana, kun mä pääsen tuonne perille, mä varmaan tein mitään muuta kuin vähän kuivakamppeita ja menen nukkumaan. Huomenna sitten aloitellaan. Aika lailla päivän alkanut tämmöisellä inventaarion tekemisellä. Että mitä kaikkea täältä löytyy ja mitä täällä on rikki mennyt talvella. Ja etsitty tavaroita ja purettu laatikoita, eväät ja mulla Tuuli nakellut kamppeita vähän ympäriin. Ja sitten täällä oli tämmönen mielenkiintoinen episodi käynyt, että ilmeisesti kettu on jaksanut repiä tuolta mökin alta suljetun pahvilaatikon, joka on ollut noita litistettyjä säilykkeitä täällä. Se on repinyt sen sieltä ja levittänyt tuo, niin täytyy nuo kerätä pois tuosta. Mutta nyt tosiaan ollaan täällä Hämylässä ja tuossa huomenna varmaan pitää vähän alkaa tähtäilemään tuonne Montuille päin pikkuhiljaa. Tänne me kävi äsken vähän katsomaan ja kohta käy uudelleen katsomassa mitä siellä näkyy. Ja viime kesän siellä on vähän työmaata taas sitten odottaa. Päästään imuruoppaushommia, tuolla näkyykin jo ruoppaimen imuletku, tuo sininen. Ruoppain itse on vielä kokoamatta. Mutta sekin pitää kaivaa vielä laatikoista esille. Tänä kesänä mennään tämmöisellä setillä. Siinä on 20 litran, eli yhteensä 40 litraa bensaa. Ja sitten yksi 25-pintoinen diiseliä. Tuonne generaattori, joka pitäisi vielä aukoa. Pumput on tuossa, tai no tämä on toimiva, tuo toinen on sökö. Huomasin, että se hölskyy, että mä mietin, että miten se on mahdollista, vaikka mä ajettiin tankki tyhjäksi ja luulin, että me tyhjentiin myös kammio, mutta kammio vissiin oli näin vesi. Kaajoin sen, niin tuli niin paksua roistesakkaa siltä, että saa nähdä kuinka huonolla hapella tuo ropelli tuolla sisällä. Toivottavasti ei ole mennyt sököksi. Juomaveen hakuja. Periaatteessa tuo Kaareojan vesi tällä hetkellä varmaan on juotavaa. Ja varmaan itse asiassa tästä eteenpäin se alkaa olla, kun tuolla on työmaat tuolla yläjuoksulla kutistunut sen verran jo, että ei se kovin someaksi varmaan enää mene edes. Täällä roikkuu koivussa tämmönen harava. Saanko me tuon tuosta yhdellä kädellä? Katsotaan se. Tämmönen puutarhaharava. Tuolta aina veilaa kerran vuodessa tuolta lähteestä, kun sinne kasvaa ties mitä mömmöä. Niin vähän niitä harjailtu pois sieltä aina. Testi oli testata, että lähteekö tuo generaattori käyntiin ja hyvin. Tuo näkyy lähti vähän aluksi. Ei ihan meinannut, mutta starttas kuitenkin lopussa. Saa käydä nyt vähän aikaa, niin lattaa akkunsa ja polttaa paskat pois putkistusta. Ihme epeli, se on 11 vuotta ollut täällä sää ja lume ja jään armoilla ja kiinalainen halpa generaattori, niin se vaan vuodesta toiseen lähtee sähköstartilla päälle kuitenkin. Tulin tänne Montuille, missä viime kesänä kaiveltiin. Täällä on hiekkaa tullut mahdoton läjä tähän jostakin. Onpa kyllä erikoinen. Se on varmaan ihan hienoa hiekkaa. Joo, aivan puuteriä. Nuo kivet on tullut tuohon.
Tässähän tämä hiekka on tullut. Täytyy tuolta kun on heitelty varmaan tuolta. Täytyy valua tähän. Tuokin on mennyt ihan umpeen. Joo. Kanava on vielä auki. Pääpiirteissä on ainakin. Siinä se on megamonttu. Viime kesän mahtava epäonnistuminen. 17 kuutiometriä, ei mitään. Hullua touhua. Mutta nyt olisi sitten tarkoitus koeponnistaa vaikka se imuruoppain tässä montussa. Ja sitten katsoa, että jos se toimii hyvin, niin jatketaanko tässä. Silloin pitää vähän tuolla peräpäässä tehdä vaan käytöä. Kun sitä pitäisi sitä imuroppausvettä, niin pitää vähän juoksuttaa pidemmän matkan. Se pitää katsoa, että miten se hoituu sitten. Tässä olisi hyvä altaan alku kyllä tässäkin. Mihin on viimeksi niin rännitelty tuonne reunalle, näkeltiin nuo maat niin ne pääsee yllättävän hyvin pysynyt kasassa, vaikka tulvaveet on tullut läpi. Näköjään ne ei ole liikkunut yhtään. Me hyvin saatiin se akkuadynaamiseksi, voisiko näin sanoa, tämä pengeri tässä. Ei kaareja, ne ei pääse täältä montun puolta kauheasti moskaan. Näyttää siltä, että ollaan siinä onnistuttukin. Tässä tulin katsomaan vielä tämän naapurin, entisen naapurin montun. Nykyään me ollaan samaa tonttia ja he tulee tänne vissiin muutaman päivän päästä kanssa. Me pitäisi alkaa yhdessä vähän juonimaan, että mitä me kaivellaan, niin sanoin, että no viime kesänä tästä kaivannut. Ilmeisesti tuosta näkyy on tuo montu. Onpa siellä kyllä hieno tommonen kerrostuma. Ilmeisesti oli ihan hyvin saaneet ihan hyvin saaneet on joo. Siinä on hieno kyllä tommonen kerrostumamaat. Siinähän ne on. Taivas alla. Ja viime kesän viimeinen monttukin siinä. Siitä tuli kuitenkin ihan ok kulta, että tää on semmonen varma paikka, mistä kaivella. Ison kiven alta koetettiin, mutta eipä se sen kummempi näyttänyt olemaan siinä. Tuo on ihan pohjakallio taivaan alle. Joo. Hyvin saatiin peiteltyä tästäkin niitä monttuja mitä on. Niin. Joo. Tässähän sitä olisi tietenkin tässäkin kurrussa, kun jaksas kaivella, mutta kun se on heikoksi meni se kulta tässä, että ei oikein huvita. Tässä ne oli viimeiset hyvät maat jossain tossa keskellä, sitten se vähän niinku loppu. Ja kaivettiin tämä koko kurrun poikki tämmönen ura ja ei mitään oikein. Eipä siinä, katsellaanpa ensi kerralla ja muistakahan tilata kanava ja painella niitä ylös ja alaspäin nappeja mielenne mukaan. Katsellaan mitä ensi kerralla keksitään.